Jeesuksen Kristuksen arvovalta. Ihminen on tyytymätön ja onneton olento. Hän elää maailmassa, jota hän ei ymmärrä ja joka suuruudellaan saattaa hänet ymmälle. Hänellä on monia ongelmia, paitsi henkilökohtaisia, myös suurempia, sosiaalisia. Koko maailma on sekasorron ja epävarmuuden tilassa. Lisäksi on jokaisella ihmisellä Jumala-tajunta. Myönsipä hän sen tai ei. Hänellä on tunto siitä, että asiat eivät ole niin kuin pitäisi, ja että hänet on tarkoitettu jotain suurempaa varten. Hänellä on tunne, että on olemassa jotakin muuta, joku muu. Kautta vuosisatojen on ihminen nähnyt vaivaa päästäkseen selville perimmäisestä totuudesta, lopullisesta realiteetista. Hänellä on koko ajan tunne, että jossakin on ratkaisu. Ihminen on aina esittänyt kysymyksiä. Jos on olemassa Jumala, voidaanko hänet tuntea? Jos on olemassa lopullinen totuus, niin kuin täytyy olla, kuinka voin saavuttaa sen? Totuutta on yritetty löytää eri tavoin. Jotkut sanovat, että se on jotain vastoinvaraisesti tajuttavaa, että ihminen voi löytää Jumalan ja totuuden kääntymällä itseensä. Tämä on oppi sisäisestä valosta, toisin sanoen mystikkojen tie. He sanovat, älä järkeile, älä yritä ymmärtää, Jumalan perusta on sinun sisimmässäsi. Vajoa itseesi kontemplaatiossa ja saat löytää Jumalan. Tämän tyyppinen etsintä on saanut monia suosittuja nykyaikaisia muotoja, joita ei tässä tarvine esitellä. Mutta yhteistä niille on, että niissä kaikissa etsitään varmuutta, etsitään Jumalaa. Toista äärimmäisyyttä edustavat ne, jotka sanovat, että koko etsintä on puhtaan järjen tai viisauden asia. Siksi on tehtävä tieteellisiä havaintoja, on tarkkailtava luontoa, pantava merkille sen järjestys, rakenne ja niin edelleen. Sitten on kehiteltävä argumentit. Tai on tutkittava tarkasti historiaa, josta löytyy linja, suunnitelma, tarkoitus. Tämän kaiken takana on varmasti joku. Tämä filosofian ja järjen lähestymistapa johtaa kuitenkin aina väistämättömästi epäonnistumiseen. Tilanne on kuvattu meille tyhjentävästi saarnaajan kirjassa. Sieltä löydämme viisaan miehen johtopäätökset, miehen, joka oli kaikkea tätä yrittänyt. Hän oli oppinut mies, jolla oli aikansa paras koulutus ja mahdollisuudet. Hän oli kokeillut viisautta, rikkautta ja nautintoja, ja oli yrittänyt monilta muiltakin tahoilta lähestyä tätä ongelmaa. Mutta aina hän palasi samaan pisteeseen. Turhuuksien turhuus. Kaikki on turhuutta. Olisi luullut, että tuollainen mies olisi päässyt vuoren huipulle, mutta yhtäkkiä hän havaitseekin joutuneensa kehään ja olevansa matkalla takaisin alas. Kaikki kiertää kiertämistään, hän toteaa. Omilla yrityksillään ei ihminen koskaan saavuta lopullista tietoa. Apostoli Paavali huipentaa tämän ajatuksen omalla terävällä tavallaan näin. Maailma ei oppinut viisauden avulla tuntemaan Jumalaa. Ja edelleenkin on niin, että maailma ei viisauden avulla tunne Jumalaa. Se voi pyrkiä tähän, mutta ei onnistu. Asia on ehdottomasti näin kahdesta syystä. Ensinnäkin siksi, että Jumala on Jumala. Hän on iankaikkinen ja hänen majesteettisuutensa ja valtansa on rajaton. Ennen kaikkea hän on pyhä. Ihminen sen sijaan on rajoitettu ja syntinen. Voimme sanoa, että ihminen ei rajoittuneisuutensa vuoksi koskaan voi ymmärtää Jumalan olemusta. Se on sula mahdottomuus. Mitä sitten on tehtävissä? Ihmisen on tultava sille paikalle, jossa hän ymmärtää epäonnistuneensa ja tajuaa olevansa vain lapsi. Mitä hän voi tehdä? Hänellä ei ole toivoa, ellei Jumala hyvyydessään
armossaan ja rakkaudessaan näin hyväksi ilmoittaa itseänsä. Me tahdomme puolustaa kantaa, jonka mukaan Jumala on nimenomaan tehnyt juuri näin. Ja ellei kyselijä ymmärrä tätä, ei keskustelulle ole perustaa. Sallikaa minun ilmaista tämä ranskalaisen matemaatikon ja luonnontieteilijän Blaise Pascalin sanoin. Järjen korkein saavutus on osoittaa meille, että järjellä on rajansa. Mielestäni tämä on lähtökohta. Käytä järkeäsi, käytä älyäsi, tee se rehellisesti ja tulet huomaamaan, että järjellä on rajansa. Ja odota sitten, tässä kohdin, Jumala rajattomassa armossaan ja rakkaudessaan kohtaa meidät ilmoituksessa. Keskeinen totuus Kristuksesta. Kun me evankelisina kristittyinä lähestymme tätä tärkeää kysymystä ilmoituksesta, kohtaamme välittömästi suuren ja keskeisen totuuden Kristuksesta. Jumala on ilmoittanut itsensä muillakin tavoin. Hän on ilmoittanut itsensä luonnossa, ja apostoli Paavali osoittaa roomalaiskirjeessä luku 1 ja 19 eteenpäin, että meillä ei ole mitään, millä puolustaa itseämme, ellemme näe häntä siinä. Mutta syntimme estää meidät näkemästä Jumalaa sellaisena kuin hän on. Luonnossa on Jumalan ilmoitus, mutta me emme näe sitä. Jumala on ilmoittanut itsensä myös historiassa. Edelleen Jumala on ilmoittanut itsensä monin eri tavoin vanhan testamentin aikana. Mutta evankelisina kristittyinä lähtökohtamme on suuri ja keskeinen totuus Jeesuksesta, Kristuksesta. Koko Raamattu on itse asiassa ilmoitus hänestä. Vanha testamentti odottaa hänen tulemistaan. Se kertoo meille, että joku on tuleva. Viimeinkin saadaan kuulla ääni. Auktoriteetti on puhuva. Vanhan testamentin asenne on ikään kuin henkeä pidättelevän odottajan. Saapuessamme sitten Uuden testamentin puolelle näemme, että se on täynnä häntä. Jotta ymmärtäisimme asian käytännöllisen merkityksen, haluaisin korostaa juuri tätä viimeksi mainittua seikkaa. Kun apostoli Paavali, joka on suuri esikuvamme julistuksessa, opetuksessa ja evankelioimisessa, meni Korinttoon, hän teki erään päätöksen. Olipa hänen perustelunsa mikä tahansa, joka tapauksessa hän juhlallisesti päätti olla heidän tykönänsä tuntematta mitään muuta paitsi Jeesuksen Kristuksen ja hänet ristiinnaulittuna. Tämä oli punnittu vakaumuksen lujittama päätös. Paavali toisin sanoen päätti olla hukkaamatta aikaa heidän kanssaan ennakko-olettamuksista koskevissa väittelyissä. Hän ei lähtenyt liikkeelle valmistavasta filosofisesta keskustelusta, sitten vähitellen johdattaakseen heidät totuuteen. Ei. Hän aloitti julistamalla arvovaltaisesti Jeesusta Kristusta. Ja Galatalaiskirjeessä luvussa 3 ja 1 hän käyttää vielä voimakkaampaa ilmaisua muistuttaessaan galatalaisia siitä, että hän oli kuvannut Kristuksen heidän eteensä ristiinnaulittuna. Hän oli niin kuin mies, joka kantaa mukanaan mainoskylttiä. Hän aloitti Jeesuksesta Kristuksessa myös siellä. Minulla on voimistuva tunne siitä, että meidän on palattava tähän. En ole aivan varma siitä, etteikö apologetiikka olisi ollut kiroukseksi raamatulliselle kristillisyydelle viimeksi kuluneiden 20 tai 30 vuoden aikana. En sano, että apologiaa ei tarvittaisi, mutta ehkä olemme eräänlaisella maailmallisella viisaudella lähestyneet maailmaa apologian pohjalta. Sen sijaan, että apostoli Paavalin tavoin päättäisimme olla tuntematta mitään muuta paitsi Jeesuksen Kristuksen ja hänet ristiinnaulittuna. Meidän on tultava mielettömiksi Kristuksen tähden, sanoo Paavali. Jos joku teidän joukossanne luulee olevansa viisas tässä maailmassa,
tulkoon hän tyhmäksi, että hänestä tulisi viisas. 1. Korintolaiskirje, luku 3 ja 18. Me pitäydymme häneen, me julistamme häntä, me aloitamme hänestä, koska hän on perimmäinen ja lopullinen auktoriteetti. Aloitamme Jeesuksesta Kristuksesta, sillä hän on todella koko kantamme ydin ja koko meidän asiamme lepää hänen varassaan. Minusta on mielenkiintoista ja erikoista se, että me evankelisina saatamme unohtaa tämän. Yksi syy tähän saattaa olla se, että Raamattu on meille niin tuttu kirja. Me emme näe metsää puilta. Olen varma siitä, että enin osa ongelmistamme tänä aikana johtuu siitä, että toisarvoisiin yksityiskohtiin uppoutuessamme olemme unohtaneet pääasian. Kiinnostuksemme osiin hävittää silmistämme kokonaisuuden. Jos vain voisimme seisoa hiukan taaempana ja tarkastella Uutta testamenttia ja koko Raamattua uusin silmin, uskoisin meidän hämmästyvän siitä, että koko Uuden testamentin todella suuri vaatimus on Jeesuksen Kristuksen ylin auktoriteetti. Jos Uuden testamentin sanoma Jeesuksesta Kristuksesta ei ole totta, silloin sillä ei ole meille juuri muutakaan tarjottavaa. Evankeliumien todistus. Sallikaa minun muistuttaa mieliimme lyhyesti eräitä Uudessa testamentissa kerrottuja tapauksia, jotka puhuvat Jeesuksen Kristuksen ylimmän ja lopullisen auktoriteetin puolesta. On kiintoisaa havaita, kuinka Uusi testamentti asettaa tämän tosiasian kaikkien lausumiensa edelle. Se tulee esille heti evankeliumien alussa. Katsokaamme Matteus luku 1 ja 23. Meille kerrotaan, että tämä on tapahtuva, jotta toteutuisi sana. Katso, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan, ja tälle on annettava nimi Immanuel, mikä käännettynä on Jumala meidän kanssamme. Tässä se on, aivan alussa, heti evankeliumin johdannossa. Marjalle ilmestynyt enkeli ilmoitti myös erään hämmästyttävän asian tästä pyhästä, tästä lapsesta, joka oli syntyvä hänelle, ja hänen valtakunnallansa ei pidä loppua olemaan. Hän on universaalinen, iankaikkinen Herra. Ja edelleen muistamme, mitä enkelit sanoivat paimenille. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus, Herra, Daavidin kaupungissa. Tämä mainitaan heti alussa. Kuinka surullista onkaan, että meiltä usein jäävät tällaiset asiat huomaamatta, vain siitä syystä, että Raamattu on meille niin tuttu kirja. Evankeliumeja kirjoittaessaan oli silmämääränä ehdoton ja harkittu tarkoitus. Niitä ei ole kirjoitettu vain asiakirjoiksi tai pelkiksi tapahtumaluetteloiksi. Ei ole epäilystäkään siitä, etteikö evankeliumeilla olisi esiteltävänä erityinen sanoma. Ne kaikki esittävät Jeesuksen Kristuksen Herraksi, perimmäiseksi auktoriteetiksi. Johannes Kastajan sanoma oli olennaisesti sama. Siellä hän seisoo yksinään, saarnattuaan parannusta ja kastettuaan ihmisiä, ja kansan hiljainen puhe kantautuu hänen korviinsa. Ihmiset puhuvat keskenään ja sanovat, varmaankin tämä on Kristus, emme ole koskaan kuulleet tällaista julistusta aikaisemmin. Kun katsotte häntä kasvoihin, ettekö nähneet, että hänellä on arvovalta? Tämä ei voi olla kukaan muu kuin Messias, jota me olemme odottaneet. Mutta Johannes kääntyy heidän puoleensa, nuhtelee heitä ja sanoo, minä en ole Kristus. Minä kastan teidät vedellä, mutta on tuleva minua väkevämpi, jonka kenkään paulaakaan minä en ole kelvollinen päästämään. Hän kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Hänellä on viskimensä kädessään ja hän puhdistaa
puimantereensa ja kokoaa nisut aittaansa, mutta ruumenet hän polttaa sammumattomassa tulessa. Luukas, luku 3, jakeet 16 ja 17. Huomaattehan Johanneksen vaikutuksen. Minä en ole Kristus. Minä en ole se, jolla on arvovalta. Minä teen vain valmisteluja, odan edelläjuoksija, airut. Hän on auktoriteetti. Hän ei vielä ole vielä tullut. Jälleen oli ydinajatuksena meidän Herramme arvovallan korostaminen. Kuinka ehdottomana tämä vaatimus asetetaankaan esille evankeliumeissa. Sitten on vielä jotakin, joka evankeliumeissa on kerrottu erityisesti korostaen ja joka kuuluu koko arvovaltakysymyksen ytimeen. Tarkoitan sitä, mitä kerrotaan tapahtuneen Jeesuksen kasteen yhteydessä. Jeesus alistuu Johanneksen kastettavaksi. Hän vaikuttaa tavalliselta ihmiseltä, joka on syntinen niin kuin toisetkin. Mutta juuri kun hän on nousemassa vedestä, hänen päällensä laskeutuu Pyhä Henki niin kuin kyyhkynen. Mutta tätäkin tärkeämpi oli ääni, tuo arvovallan varustava ääni, joka tuli taivaasta sanoen: "Tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt." Matteus luku 3 jae 17. Jeesuksen arvovaltaa korostetaan jälleen merkittävällä tavalla. Kirkastusvuorella käytetään samanlaista kieltä, mutta siellä saadaan kuulla lisäksi jotain hyvin merkityksellistä. Jälleen kuului kirkkaudesta ääni, joka sanoi: "Tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Kuulkaa häntä." Matteus 17 ja 5. Toisin sanoen, tätä miestä on kuunneltava. Te odotatte sanaa, te odotatte vastausta kysymyksiinne. Te etsitte ratkaisua ongelmiinne. Te olette kääntyneet filosofien puoleen. Te olette kuunnelleet heitä ja kysyneet: missä on lopullinen auktoriteetti? Ja nyt saatte vastauksen taivaan Jumalalta. Kuulkaa häntä. Jälleen saamme nähdä, kuinka Jeesukselle annetaan erikoisasema. Hänet asetetaan eteemme viimeisenä sanana, lopullisena auktoriteettina, jonka edessä meidän on taivuttava ja jota on kuunneltava. Olen valinnut nämä tapahtumat siksi, että ne kuuluvat merkityksellisimpiin asioihin, mistä evankeliumit kertovat. Me emme saa pitää niitä vain Herramme maallisen vaelluksen yksityiskohtina. Sitäkin ne ovat, mutta niitä kirjoittaessa on ollut aivan ilmeisenä tarkoituksena tuoda korotetusti esille Jeesuksen ainutlaatuinen auktoriteetti. Kaikki, mitä evankeliumit sisältävät, niin myös taivaasta tullut ääni näyttää erottavan hänet muista ja kohdistavan huomion häneen. Jeesuksen omat väitteet. Tarkastellessamme vielä läheisemmin Jeesuksen persoonaa, havaitsemme hänessä eräitä tärkeitä piirteitä. Ajatelkaammepa esimerkiksi hänen opetuksiaan. Kuinka johdonmukaisesti hän käyttäytyykään puhuessaan sanoja minun isäni ja teidän isänne. Hän ei sano meidän isämme, vaan minun isäni. Tosin hän kehotti opetuslapsiaan käyttämään rukouksessa puhuttelua isä meidän, mutta hän ei koskaan lukenut itseään heihin kuuluvaksi. Hän näki todella vaivaa tehdäkseen selväksi, että on ero hänen ja opetuslasten välillä. Hän on ihmisen poika. Hän on ihminen, mutta ei kuitenkaan vain ihminen. Matteus 11 ja 27 voimme lukea hänen ehdottomat sanansa. Eikä kukaan muu tunne poikaa kuin isä, eikä isää tunne kukaan muu kuin poika, ja se, kenelle poika tahtoo hänet ilmoittaa. On tärkeää, että aina pidämme mielessämme tämän
mielessämme tämän muut mahdollisuudet poissulkevan vaatimuksen. Edelleen Jeesus sanoo, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule Isän tyköni muutoin kuin minun kauttani. Johannes 14:6. Minä olen maailman valkeus. Näihin verrattavia väitteitä ja lausumia Jeesus esitti usein. Sitten on syytä kiinnittää huomiota siihen tapaan, jolla Jeesus erityisesti Vuorisaarnassa tarkoituksellisesti asettaa itsensä auktoritaativiseksi opettajaksi. Te olette kuulleet sanotuksi vanhoille, mutta minä sanon teille. Tämä mies ei ollut käynyt kouluja, hän ei ollut fariseus. Ihmiset sanoivat, kuinka tämä osaa kirjoituksia, vaikka ei ole oppia saanut. Mutta hän ei epäröi. Hän nousee ja julistaa auktoriteetillä, minä. Meidän on muistettava, että juuri tämä tyypillinen henkilökohtainen korostus erottaa Jeesuksen profeetoista. Vanhan testamentin profeetat olivat mahtavia miehiä. He olivat suuria persoonallisuuksia, joita Jumala käytti ja voiteli pyhällä hengellä. Mutta kukaan heistä ei koskaan käyttänyt tätä minä-muotoa. He kaikki sanoivat, näin sanoo Herra, mutta Jeesus Kristus poikkeaa heistä. Hän sanoo, minä sanon teille. Hän tekee kerta kaikkiaan selvän eron itsensä ja muiden välillä. Hän näyttää julistavan, että lopullisen auktoriteetin aika on käsillä. Tätä hän korostaa jatkuvasti Vuorisaarnassaan. Ei riitä, että hän eroaa opetuksissaan vanhinten perisäännöistä, noista fariseuksien ja lainopettajien asiantuntevista opetuksista. Hän menee vielä pidemmälle. Hän tulkitsee empimättä auktoritaativisella tavalla Jumalan lain, joka oli Mooseksen kautta annettu Israelin lapsille. Enää ei ole kysymys periaatteesta, silmä silmästä, hammas hampaasta, niin kuin oli säädetty. Nyt sanotaan, rakastakaa vihollisianne ja siunatkaa niitä, jotka teitä kiroavat. Jeesus päättää tämän valtavan puheensa yllättävään lausumaan, joka on mullistavimpia asioita, mitä hän koskaan sanoi. Sen tähden on jokainen, joka kuulee minun sanani ja tekee niiden mukaan, verrattava ymmärtäväiseen mieheen, joka huoneensa kalliolle rakensi. Ja jokainen, joka kuulee nämä minun sanani, eikä tee niiden mukaan, on verrattava tyhmään mieheen, jonka huoneensa hiekalle rakensi. Näemme, että hänen korostuksensa on kokonaan minun sanoillani. Tämä ja hänen vaatimuksensa lopullisesti auktoriteetista, ja jos tällaisen lausuman katsotaan vielä kaipaavan selvennystä, sen tarjoavat hänen sanansa. Taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani eivät koskaan katoa. Voimakkaammin ei asiaa enää voisi ilmaista. Jeesuksen teot ja suoranaiset lausumat. Katsokaamme siten hänen tekojaan. Tutkikaamme ihmeitä, mikä oli niiden tarkoitus. Ne olivat tietenkin rakkauden tekoja, mutta tämä ei ollut niiden ensisijainen tarkoitus. Johannes korostaa toistuvasti evankeliumissaan, että ne olivat merkkejä. Ne oli tarkoitettu todistamaan, että hän oli luvattu Messias. Koska nykyään ilmenee monenmoista hataraa opetusta tästä asiasta, emme saa koskaan unohtaa, että ihmeinen ensisijainen tarkoitus oli osoittaa Jeesuksen henkilöllisyys ja hänen arvovaltansa, sekä todistaa, että hän todella oli Jumalan poika. Hän itse esittää asian näin monissa yhteyksissä. Ajatelkaamme erästä varsin merkittävää tapausta Raamatussa. Jeesus kulkee eräänä päivänä tulliaseman ohi ja näkee siellä istumassa Matteus-nimisen miehen. Empimättä vähääkään hän asettaa tämän miehen ratkaisun eteen, keskellä kiireistä päivää sanomalla,
seuraa minua. Matteus nousi, jätti kaiken ja seurasi Jeesusta. Jonkun ajan kuluttua Jeesus sanoo samat sanat Sebedeuksen pojille. He jättävät veneensä, kalaverkkonsa, isänsä ja kaiken. Tässä on mies, joka ei epäröi puhua, erässä mielessä totalitaarisella tavalla, käskiessään, seuraa minua. Kutsutut lähtivät ja seurasivat häntä. Evankeliumi on toiminnassa. Tällaista on evankelioiminen. Näin syntyy seurakunta. Tällä tavalla menee Jumalan työ eteenpäin. Mutta Jeesus menikin vielä pitemmälle. Hän ei epäröinyt väittää omistavansa vallan antaa syntejä anteeksi, ja tästä vaatimuksesta hänelle koitui paljon vaikeuksia. Kuka voi antaa syntejä anteeksi, paitsi Jumala yksin, sanoivat ihmiset. Mutta hän antaa syntejä anteeksi. Hän väittää omistavansa tämän vallan ja voiman, ja hän myös todistaa sen. Niinpä hän sanoo miehelle, ota vuoteesi ja käy, merkiksi siitä, että hänellä on tämä valta. Tässä kaikessa on kysymys auktoriteetista. Kun me papit saarnaamme evankeliumiteksteistä, muutamme nämä asiat usein vertauskuvallisiksi ja säästämme niitä pienillä pehmentävillä puheilla. Mutta itse asiassa jää ydin sanomatta. Meidän tulisi saarnata Jeesusta Kristusta ja hänen arvovaltaansa. Nykyään monilla ihmisillä on tapana sanoa, ryhdy kristityksi, se kannattaa, minä todistan sen. Sitten pidetään lyhyt puhe ja kutsutaan taas ihmisiä todistamaan. Miksi otaksumme, että ihmiset haluavat ottaa vastaan kristinuskon? Siksi, että se on tehokas. Se saa aikaan sitä ja tätä. Se lupaa onnellisuutta, se antaa rauhan ja ilon. Mielestäni tämä on väärää evankelioimista. Meidän ainoa tehtävämme on saarnata Herraa Jeesusta Kristusta, lopullista auktoriteettia. Meidän on käsketty julistaa sanomaa hänestä ja sitä, että ihmisten on tultava kasvotusten hänen kanssaan. Uskonnolliset kultit voivat tuottaa tuloksia. Kristillinen tiede voi esittää, että jos teet tuota ja tuota, niin saat hyvän yöunen, huolesi haihtuvat, tunnet itsesi terveemmäksi ja pääset kivuistasi ja vaivoistasi. Kultit saavat aikaan tällaisia asioita, mutta tämä ei ole meidän tehtävämme. Meidän on julistettava häntä ja asetettava ihmiset kasvotusten hänen kanssaan. Näin hän itse menetteli. Olen valinnut nämä tapaukset Jeesuksen elämästä osoittaakseni, että koko Uuden testamentin ilmeisenä tarkoituksena on saada meidät vakuuttumaan Jeesuksen Kristuksen arvovallasta. On selvää, että jos hän ei ole se, miksi hän itseään sanoo, häntä ei tarvitse kuunnella. Mutta jos hän on, silloin meidän on kuunneltava häntä ja tehtävä hänen käskyjensä mukaan. Mittapuuna ei ole minun onnellisuuteni. Jos hän antaa minulle sairautta tai muita vaikeuksia, kaikesta huolimatta minä vastaan hänelle, kyllä Herra. Teen näin siksi, että hän on Herra, hän on auktoriteetti. Toisten suhtautuminen Kristukseen. Evankeliumit osoittavat varsin selvästi, että Jeesuksen aikalaiset pitivät hänen auktoriteettiaan sangen suuressa arvossa. Hänen kuulijansa antoivat hänestä vuorisaarnan päätyttyä tämän mielenkiintoisen lausunnon. Tämä mies puhuu niin kuin se, jolla on valta, eikä niin kuin fariseukset ja kirjanoppineet. Jeesus ei viitannut auktoriteetteihin, selvittänyt heidän kantojaan ja päätynyt sitten jonkinlaiseen omaan johtopäätökseen. Ei suinkaan. Hän vain puhui suoraan ja auktoriteetilla. Muistattehan, kuinka kerran lähetettiin sotilaita Jeesusta pidättämään. Sotilaat palasivat ilman vankia, jolloin heidän johtajansa katsoivat heihin ja sanoivat, mitä tarkoitatte, missä on vanki? Ainoa, mitä he voivat sanoa vastaukseksi, oli tämä,
Ei ole koskaan ihminen puhunut niin kuin se mies puhuu. Johannes luku 7 ja 46. Jo hänen puhuessaan, hänen äänessään, hänen arvovaltaisessa käytöksessään oli jotain, joka esti ihmisiä käymästä häneen käsiksi. Samoin voimme panna merkille, kuinka evankeliumit jatkuvasti korostavat, että Jeesuksen tekemien ihmeiden tärkein vaikutus oli niiden synnyttämä hämmästys. Kerrotaan, että kansanjoukot ylistivät Jumalaa. Me olemme tänään nähneet ihmeellisiä, he sanoivat. He eivät pysähtyneet ihmeeseen ja sen hyödyllisiin vaikutuksiin. Ei, he tajusivat, että Jumala toimi ja oli läsnä. Toisinaan ihme herätti pelkoa jopa opetuslapsissakin. Tämä on jotain aivan muuta kuin mitä voidaan nähdä jossakin maissa televisiosta, kun niin sanottu ihme on tehty ja kansa taputtaa käsiään, huutaa ja nauraa. Ei, suuri pelko valtasi opetuslapset. Miksi? He olivat kokeneet Jumalan voiman ja läsnäolon. He ylistivät Jumalaa. Pelko oli levinnyt ihmisjoukon ylle. Näin kävi yleensä ihmisille, jotka tapasivat Jeesuksen, mutta meille kerrotaan, että vieläpä riivaajatkin tunnustivat hänet. Kun he näkivät hänen tulevan, ne sanoivat, miksi olet tullut vaivaamaan meitä ennen aikaa? Me tunnemme sinut, kuka olet, sinä Jumalan pyhä. Riivaajatkin tunsivat Jeesuksen ja pelkäsivät häntä ja hänen valtaansa. Ajatelkaapa riivaajia, jotka vaivasivat gadaralaista miestä. Älä lähetä meitä pois tältä seudulta, ne rukoilivat. Ne tunsivat hänet heti. Ne julistivat häntä ja vapisivat hänen arvovaltansa edessä. Näitä asioita ei ole kirjoitettu muistiin sattumalta. Ne eivät ole pelkkiä yksityiskohtia, jotka on lisätty, jotta kokonaisuuskuva olisi täydellinen. Kaikella on tarkoituksensa. Hänen arvovaltansa esille tuominen. Jeesuksen vihollisetkin tajusivat tämän selvästi. He näkivät, että hän väitti olevansa Jumala. Katso esimerkiksi Johannes luku 10 ja 33. Kaikki näyttivät huomaavan sen ja lopulta myös kompuroivat. Haparoivat opetuslapset sen tunnustivat. Pietari sanoi merkittävät sanat Keserean Filippissä. Sinä olet Kristus, elävän Jumalan poika. Matteus luku 16 ja 16. Nähdessään ihmisten lähtevän luotaan, Jeesus kääntyi opetuslastensa puoleen ja kysyi, tahdotteko tekin mennä pois? Pietari vastasi, tietämättä ehkä nytkään täysin sanojensa merkitystä, kenen tykö me menisimme? Mistä muualta löytäisimme auktoriteetin? Sinulla on iankaikkisen elämän sanat, ja me uskomme ja ymmärrämme, että sinä olet Jumalan pyhä. Johannes 6 ja 66-69. Apostolit toisin sanoen tunnustivat, ei ole ketään toista, sinä olet viimeinen, lopullinen auktoriteetti. Jeesuksen kuolema, ylösnousemus ja taivaaseen astuminen. Kaikesta tästä huolimatta Jeesus ristiinnaulittiin ilmeisessä heikkoudessa. Hän kuoli ja hänet haudattiin. Mutta juuri tässä hänen arvovaltansa loistaa esiin kaikkein suuremmoisimmalla ja ylevimmällä tavalla. Hän on voittanut kuolemankin, ja hänen ylösnousemuksensa on lopullinen todistus hänen arvovallastaan. Ja sitten vielä Tuomaan tapaus. Epäilevä Tuomas on saanut kuulla Jeesuksen ylösnousemuksesta, mutta ei voi uskoa. Uskomattomalta se todellakin tuntuukin, mutta nähdessään hänet ja saatuaan kehotuksen panna kätensä ja sormensa hänen haavoihinsa, Tuomas lankeaa maahan,
hänen jalkojensa juureen ja sanoo, minun Herrani ja minun Jumalani. Johannes 20 ja 24-28. Mutta meidän on jatkettava vieläkin pitemmälle. Meille kerrotaan, että opetuslapset kuunneltuaan, mitä Jeesuksella oli heille sanottavaa, näkivät hänen nousevan ylös taivaaseen. Saamme lukea. Ja he kumarsivat häntä ja palasivat Jerusalemiin suuresti iloiten. Evankelisella taholla on taipumusta aliarvioida taivaaseen astumisen merkitystä. Kuitenkin tätä asiaa korostetaan Raamatussa, ei ainoastaan evankeliumeissa, vaan myös apostolien teoissa. Taivaaseen astumisella on tärkeä merkitys kysymyksessä Kristuksen arvovallasta. Muiden Uuden testamentin kirjoittajien todistus. Tutkikaamme ensin hiukan apostolien tekoja. Mielestäni meidän tulisi kiinnittää paljon enemmän huomiota Uuden testamentin kirjojen johdantoihin, sillä niistä usein käy ilmi kirjan kirjoittamisen syy. Ottakaamme esimerkiksi apostolien tekojen johdanto. Edellisessä kertomuksessani kirjoitin, oi Teofilus, kaikesta, mitä Jeesus alkoi tehdä ja opettaa. Ja nyt aion kirjoittaa siitä. Tahtoo kirjoittaja itse asiassa sanoa, mitä hän on jatkuvasti tehnyt. Jotkut sanovat, että tätä kirjaa olisi kutsuttava nimellä Pyhän Hengen teot. Ensimmäinen jae tekee mielestäni mahdottomaksi tämän ajatuksen, niin kiintoisa kuin se onkin. Kaikki, mitä Jeesus alkoi tehdä ja opettaa. Ja teot, joita Jeesus edelleen teki. Tässä on tämän suuremmoisen kirjan teema. Kysymys on kristillisen seurakunnan leviämisen historiasta. Kuka tässä toimii? Apostolien teoissa on vastaus. Herra Jeesus Kristus itse. Mitä Jeesus sanoikaan Pietarille Filipuksen Kesereassa? Minä rakennan seurakuntani. Älkäämme koskaan unohtako, että rakentaja on Jeesus Kristus. Hän rakentaa seurakunnan. Seuraavaksi meidän on syytä pohtia tuota merkittävää helluntaipäivän tapausta, josta kerrotaan apostolien tekojen 2. luvussa. Pyhän Hengen lähettäminen seurakunnalle helluntaipäivänä on nähdäkseni lopullinen osoitus Jeesuksen Kristuksen ylimmästä auktoriteetista. Johannes luku 16 jakeet 8-11 sanoo, hän sanoo, kun hän, henki, tulee, niin hän näyttää maailmalle todeksi synnin, vanhurskauden ja tuomion. Synnin, koska he eivät usko minuun, vanhurskauden, koska minä menen Isän tykö, ettekä te enää minua näe, ja tuomion, koska tämän maailman ruhtinas on tuomittu. Usein nämä jakeet tulkitaan siten, että Jeesus tarkoittaisi sanoillaan vain sitä armotyötä, jonka Pyhä Henki tekee yksityisille ihmisille osoittaessaan heille todeksi synnin, vanhurskauden ja tuomion. Tätäkin Jeesus tietenkin tarkoittaa, mutta olen yhä vakuuttuneempi siitä, että nämä Jeesuksen sanat sisältävät vielä paljon enemmän. Olen täysin yhtä mieltä niiden kanssa, jotka uskovat Jeesuksen tässä itse asiassa korostavan Pyhän Hengen lähettämistä lopullisena todistuksena siitä, että hän on Jumalan poika. Synnin, koska he eivät usko minuun. He eivät tahtoneet kuunnella häntä. He eivät piitanneet hänen teoistaan. He eivät uskoneet edes ylösnousemuksen todistusta. Mutta oli ennustettu, että hän lähettäisi Pyhän Hengen. Myös hän itse oli sen luvannut. Niinpä jos hän ei olisi lähettänyt Pyhää Henkeä, hänen vaatimuksensa olisivat rauenneet tyhjiin. Hän olisi epäonnistunut. Pyhän Hengen vuodattaminen, Pyhän Hengen lahja, on lopullinen todistus siitä, että Jeesus on kunnian Herra. Jeesus oli täyttänyt työn, jota varten hänet oli lähetetty. Hän oli kukistanut kaikki viholliset. Hän oli saanut tämän lahjan Isältään.
ja nyt hän lähettää hänet. Tämä on helluntaipäivän merkitys. Niinpä meidän on ymmärrettävä tuo päivä viimeiseksi osaksi niiden tekojen sarjassa, joiden avulla Jeesus näyttää toteen väitteensä herruudestaan. Se on myös osoitus siitä, että Jumala hyväksyy hänen vanhurskautensa ja että tämän maailman ruhtinas on jo tuomittu. Saatana, tuo vallannastaja, joka on hallinnut ihmisten elämää, on menettänyt mahtinsa. Älkäämme koskaan unohtako tätä. Se on voitettu, se on syösty vallasta. Hallitsijana ja valtiaana on tällä hetkellä Herra Jeesus Kristus. Jatkamme sitten apostolien tekojen tutkistelua nähdäksemme, kuinka kaikki tämä toteutuu käytännössä. Pietari ja Johannes menevät ylös temppeliin rukoushetkellä ja tapaavat siellä erään ramman miehen istumassa kauniin portin pielessä. Mitä tapahtuu? Muistattehan heidän sanansa. Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä nouse ja käy. Ja mies nousee ympärille kerääntyneiden ihmisten suureksi hämmästykseksi. Ihmiset alkavat ylistää apostoleja. Mutta silloin Pietari sanoo, älkää meitä katselko, emme me omilla sanoillamme tai omalla voimallamme ole saaneet tätä rampaamiestä terveeksi. Uskon kautta hänen nimensä antanut tälle miehelle terveyden kaikkien teidän nähtenne. Hallitusmiesten eteen haastetuilla opetuslapsilla, joita oli kielletty koskaan julistamasta tätä nimeä, oli niinkään vain yksi vastaus. Ei ole taivaan alla muuta nimeä ihmisille annettu, jossa meidän pitäisi pelastuman. Apostolien teot, luku 4. Vain tämä yksi ainoa nimi. Oikeampi käännös olisi, ei ole toista nimeä. Jeesus Kristus ei ole yksi monista. Hän ei ole yksi auktoriteetti monien joukossa. Hän yksi pysyy. Uudessa testamentissa hän on ainoa auktoriteetti. Tämä korostus jatkuu läpi kirjan. Saarnatessaan Korneliukselle ja hänen huonekunnalleen Pietari sanoo jälleen, Jeesus Kristus on kaikkien Herra. Katso apostolien luku 10 ja 36. Sama asia näkyy selvästi myös apostoli Paavalin toiminnassa. Tuon miehen, joka oli innokas seurakunnan vastustaja ja vainooja, kunnes hänet pysäytettiin Damaskon tiellä. Siellä hän hämmästykseen joutui toteamaan, että Jeesus, jota hän oli sydämestään halveksinut ja vihannut, olikin kunnian kuningas. Tämä panee hänet huutamaan avuttomana, Herra, mitä minun pitäisi tekemään? Sama on myös kirjeitten todistus kaikkialla. Paavali kertoo roomalaisille olevansa Jeesuksen Kristuksen palvelija ja erotettu julistamaan Jumalan evankeliumia. Hän saarnaa sanomaa Jeesuksesta Kristuksesta, meidän Herrastamme, joka lihan puolesta on syntynyt Daavidin siemenestä ja pyhyyden hengen puolesta kuolleista nousemisen kautta asetettu Jumalan pojaksi voimassa. Pietari on yhtä ehdoton sanoessaan, sillä me emme seuranneet viekkaasti sommiteltuja taruja tehdessämme teille tiettäväksi Herramme Jeesuksen Kristuksen voimaa ja tulemusta, vaan me olimme omin silmin nähneet hänen valtasuuruutensa, sillä hän sai Isältä Jumalalta kunnian ja kirkkauden. Kun tältä ylhäisimmältä kirkkaudelta tuli hänelle ääni, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. 2. Pietari, luku 1, jae 16 ja 17. Samoin kirjoittaa Johannes, mikä on alusta ollut, minkä olemme kuulleet, minkä omin silmin nähneet, mitä katselimme ja käsin kosketimme, siitä me puhumme, elämän sanasta, ja elämä ilmestyi, ja me olemme nähneet sen, ja todistamme siitä, ja julistamme teille sen iankaikkisen elämän, joka oli Isän tykönä ja ilmestyi meille.
1. Johannes, luku 1 ja 1 ja 2. Uuden testamentin kirjeissä käytetään Jeesuksesta nimitystä Herra. Tämä on, kuten J.G. Machen kerran sanoi, jumalallinen nimitys. Ja yleisesti ollaan yhtä mieltä siitä, että sillä on Uudessa testamentissa täysin sama arvomerkitys kuin Vanhan testamentin sanalla Jahve. Raamatussa on lukemattomia nimenomaisia kohtia, joissa vakuutetaan Jeesuksen Kristuksen jumaluutta. Ehkä huomattavin niistä on kolossalaiskirje luku 2 ja 9, jossa apostoli sanoo, sillä hänessä asuu jumaluuden koko täyteys ruumiillisesti. Tai 1. korintolaiskirje luku 2 ja 8, jossa hän puhuu Jeesuksesta kirkkauden Herrana. Sitten Filippialaiskirje luku 2 ja 9-11 on tunnettu lause, jossa apostoli puhuu ylevin ja vaikuttavin sanoin hänestä, joka kulki Jeesus nasaretilaisena täällä maan päällä. Ristiinnaulittiin, jolla ennen oli ollut Jumalan muoto, mutta joka ei katsonut saaliiksensa olla Jumalan kaltainen. Apostoli päättää toteamalla, että kaiken sen perusteella, mitä Jeesus on tehnyt, Jumala on hänet korkeammalle korottanut ja antanut hänelle nimen kaikkia muita nimiä korkeamman, niin että kaikkien polvien pitää Jeesuksen nimen notkistumaan. Sekä niiden, jotka taivaassa ovat, että niiden, jotka maan päällä ovat, ja niiden, jotka maan alla ovat, ja jokaisen kielen pitää tunnustamaan Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus on Herra. Vertaansa vailla on kuitenkin hebrealaiskirjeen alku, jossa meille kerrotaan, että Jumala, joka muinoin monesti ja monella tapaa oli puhunut isille profeettojen kautta, on näinä viimeisinä päivinä puhunut meille pojan kautta, jonka hän on pannut kaiken perilliseksi, jonka kautta hän myös on maailman luonut, ja joka, ollen hänen kirkkautensa säteily ja hänen olemuksensa kuva ja kantaen kaikki voimansa sanalla, on toimitettuaan puhdistuksen synneistä istunut majesteetin oikealle puolelle korkeuksissa. Samoin myös Raamatun viimeisestä kirjasta käy ilmi, että se on todelliselta luonteeltaan Jeesuksen Kristuksen ilmestys. Hän hallitsee koko kirjaa. Yksin hän on kyllin voimakas murtamaan historian kirjan sinetit. Hän on se, joka lopulta voittaa kaikki Jumalan vastustajat ja hallitsee kunniassa. Näin olemme saaneet havaita, että koko Uusi testamentti apostolien teoista aina ilmestyskirjaan saakka todistaa oikeaksi Jeesuksen omat sanat, minä rakennan seurakuntani, ja minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni, kastamalla heitä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Matteus, luku 28, jakeet 18-20. Jeesuksen hallussa on ollut ja edelleen on kaikki valta ja voima. Hän on hallitseva, kunnes kaikki hänen vihollisensa pannaan hänen jalkojensa aistin laudaksi. Kristinusko on Kristus. Se ei ole filosofinen oppi eikä edes uskonto. Se on hyvä sanoma siitä, että Jumala on tullut ihmisten tykö ja lunastanut kansansa, ja että hän on tehnyt sen lähettämällä ainoan poikansa elämään täällä maan päällä, kuolemaan ja nousemaan ylös. Herra Jeesus Kristus on alfa ja omega, ensimmäinen ja viimeinen. Toisin sanoen, hän on ainoa auktoriteetti.